siinä. Kiitoksia. Onko sun mielestä kapteenin työ mukavaa? Kyllä. Ainakin itse olen kokenut sen ihan mukavaksi. Ja kiitos jätkille siitä, että taas luotti muuhun ja äänesti uudestaan kapteeniksi. Ja koitan sitten parhaani mukaan toimia kapteenina. Kenet itse olisit valinnut kapteeniksi? No, itse äänestin Nikkilän Jaria ja Kruutin Mikkoa, että mun mielestä siinä on kanssa pari on kokeneita pelaajia molemmat ja on semmosia johtajia myös, niin äänestin sitten heitä. Okei. No minkä sosiaan yleensä kikka, minkä sä tekisit pelissä? Kikka? No mä en ihan hirveä kikkailija oo, mutta ehkä sitten voisi olla keskikentällä vaikka se Zidane. Sillä voi ihan hyvin, siitä on hyötyä keskikentällä. Ja sitten mä myös korostaisin ensimmäistä kosketusta. Eli ensimmäisellä kosketuksella pystyy hyvin ohittamaan vastustajia. Haluaisitko sä Suomen maajoukkueeseen? Kyllä. Olisihan se kunnia päästä edustamaan Suomea ihan kansainvälisellä tasolla. Olisi varmasti hieno kokemus. Ja mikä ettei, jos kehitys tästä vielä jatkuu eteenpäin, niin toivon mukaan ehkä joskus niihin vielä käy. Kertoisitko odotuksia ja toiveita tulevalta kaudelta? No, odottaisin, että lähdetään pelaamaan rohkeita jalkapalloa ja joka peliä lähdetään voittamaan. Eli oli siellä sitten vastassa Honka tai ehkä joku etukäteen vähän heikompi peli, niin lähdetään kyllä jokaista peliä voittamaan. Ja sitten sitä kautta pyritään myös kehittämään sitä peliä. Sekä joukkueen peliä että sitten yksilöiden peliä eteenpäin ja katsotaan sitten, että mihin se riittää kauden päätteeksi. No, kuka oli sun uran kannalta tärkeä ihminen, joka auttoi sinua? Kyllä, täytyy sanoa, että oma isä on ollut hyvin paljon läsnä tässä harrastuksessa ja on vienyt mua harjoituksiin ja on tukenut ja on aina sitten voinut pelien jälkeen keskustella, että mikä meni hyvin ja mikä ehkä ei mennyt niin hyvin, on saanut sitäkin palautetta, että olit huono tänään. Mutta kuitenkin täytyy sanoa, että on ollut oman uran kannalta niin varmasti se tärkein henkilö. Miten sä haaveilit pienempänä jalkapallosta? No, pienempänä totta kai silloin oli suuret unelmat ja ajattelin, että ehkä jopa ulkomaille joskus toivoisi pääsevänsä. Ja se saattoi olla semmoinen suurin unelma ja sitten varmastikin se, että pääsit Champions Leagueassa pelaamaan. Se seisoisi siellä kentällä ja se hymni soi, niin kai se on joka pojan unelma. Mistä kaupungin osasta sinun jalkapalloura alkoi ja kuinka vanha? Taisin olla 5-vuotias, kun aloitin Lentävänniemen kaupungin osan joukkueessa. Hei, no. Minkä ikäinen sä olit, kun sä pelasit sun uran ekan tuon edustuksen? Mä olin silloin B-juniori-ikäinen, eli taisin olla 16-vuotias, kun pääsin loppukaudesta. Otettiin mukaan edustuksen rinkiin harjoittelemaan ja pääsin sitten viimeisessä pelissä pelaan ne ensimmäiset minuutit. Niin muistaakseni olin silloin 16-vuotias. Paljonko olette nyt töitä sen eteen, että pääset TPV:n edustukseen? Kyllä mä oon paljon varsinkin silloin nuorempana niin oon tehnyt, että oli harjoituksia, mutta kyllä sitten suurin osa omasta ajastani kavereiden kanssa mentiin tuonne Lentävänniemen hiekkakentälle potkimaan ja siellä vietettiin kyllä monia tunteja ja varmasti sanoisin, että se oli se. Onko nousumahdollisuudet ykköseen parantuneet että viime kaudesta vai hakeeko TPV ylipäänsä nousu? No nyt ei ole vielä joukkueen kesken, ei olla puhuttu tavoitteista, mutta tässä parina edellisenä kautenahan on ollut selvästi se nousu tavoitteena ja nyt ei ehkä sitten niin selvästi sitä nousua haeta, mutta niin kuin sanoin, niin joka peliä lähdetään voittamaan ja mun mielestä meillä on tosi hyvä joukkue kasassa, niin saa nähdä, että mihin se sitten riittää kauden päätteeksi, mutta varmasti niin kuin ei ykkösjuttu ei ole se, että ihan pakko on nousun tulla. Okei, no minkälainen on sun mielestä hyvä kapteeni?
hyvä kapteeni? No, hyvän kapteenin pitää mun mielestä ensinnäkin toimia valmennuksen ja pelaajiston välillä semmoisena tiettynä linkkinä, eli jos pelaajilla on jotain asiaa, niin mun kautta voi kommunikoida, voin kertoa valmennukselle. Ja sitten taas toisinpäin, että jos valmennuksella on jotain, niin hekin voi tulla mulle puhumaan ja mä voin sitten pelaajille sitä viestiä. Ja totta kai hyvän kapteenin sitten pitää johtaa sitä joukkuetta. Ja itse näkisin, ja miten olen yrittänyt itse tehdä, niin semmoisella positiivisella ja rakentavalla tsempillä. Ja sitten totta kai omalla esimerkillä, että aina laitan kaikkeni likoon ja sitä kautta sitten pyrin olemaan semmoinen johtaja. Minkä vuonna olet ollut kapteeni yhteensä? No, tämä on nyt tosissaan toinen vuosi edustusjoukkueen kapteenina. Ja sitten olin B-junioreissa, olin myös kapteeni. Eli nyt on sitten yhteensä kolmas kausi kapteeni. Onko se ollut aina pakki? En ole itse asiassa. Mä oon pelannut aika moniakin paikkoja. Oon ollut nuorempana, joskus jopa hyökkääjänäkin, mutta pääosin oon pelannut pakkia. Ja sitten oon myös paljon ollut keskikentällä. Et vähän semmoinen joka paikan höylä. No, mitä sä antaisit 11-vuotiaalle vinkkejä, mitä kannattaisi treenata? 11-vuotiaalle? No, niin kuin sanoin, niin se ensimmäinen kosketus on mun mielestä tosi tärkeä juttu. Sillä pääsee jo pitkälle peleissäkin. Eli ei aina tarvita harhautuksia, vaan ottaa ensimmäisen kosketuksen oikeaan suuntaan, niin sillä pystyy jo ohittamaan vastustajia. Ja sitten totta kai syöttö ja liike. Eli että on laadukkaat syötöt, ja sitten täytyy aina muistaa se, että kun luopuu siitä pallosta, niin tekisi sen jälkeen aina jonkun liikkeen uudestaan tai aina uudestaan pelattavaksi. Et sitä kautta sitten helpottuu muidenkin pelaajien peli. Niin varmasti sanoisin, että syöttö ja liike ja ensimmäinen kosketus, niin ne on semmoisia, että kun ne on hyvin hallussa, niin niillä pääsee jo aika pitkään. Okei. No, tästä on meidän kysymys. Kiitos vastaan. No niin, kiitoksia teille.